Niin, nyt lähdetään vetää paljon pyydettyä tupla Gainer kartsaa. Jännittää ihan sikana, koska en oo ikinä ennen tehnyt edes ykkösestä. Ja lähden vetää suoraan 10, mut se on pakko tehdä. Hyvä vetä. Oi, nyt taputusta. No niin, uusi kartsa. Se on pakko tehdä. Silmätkin 10 kartsaa. Kiinni menee, mitään ei näy. Okei. 3, 2, 1. Apua. Se on pakko tehdä. Se oli aika hyvän näköinen vielä. Paljon pyydetty kesän eka tonni 80 kartsaa ja totta kai suoraan finaalissa. Jännitti oikeesti tosi paljon, mä tein tän viimeksi Ruotsissa, mut meni kyllä tosi hyvin. Ihan ei voittoa riittänyt tää hyppy, mutta hopeeta tuli, on tosi tyytyväinen. Muista seuraa ja tykkää, kommentoi mitä haluat nähdä seuraavaksi. Kartsaa on paljon pyydetty, lähdetään painaa kesän ekaa täällä Kyproksella. Se on pakko tehdä, muista seuraa ja tykkää. Se on aina yhtä hauskaa ulkomaan lähteä tekemään kartsoja, kun turistit ei välttämättä ole ikinä nähnyt niitä, ne on aina yhtä ihmeisiä. Kyllä lähdetään mitään triplabackkariä. Kyllä muuten pelottaa, mutta se on pakko tehdä. Mä en oo ikinä ollut mikään triplojen suurin ystävä, mutta lähdettiin nyt kokeilemaan, kun katsojat sai päättää temput. Tää eka jäi vähän vajaaksi, tuli vähän naamalta, eli pakko koittaa vielä uudestaan. Tän toka voi mun mielestä laskea jo ihan triplaksi. Muista seuraa ja tykkää ja kommentoi mitä seuraavaksi. Nyt lähdetään painaa voltti 360 kartsaa 10. Eka kertaa ikinä, toivottavasti menee hyvin. Kyllä tiedätte, se on pakko tehdä. Baby, tulit pitää hauskaa, sä tulit liikuttaa sun bärjää. Lähdetään vetää pitkästä aikaa Gainer kartsaa, kyllä te tiedätte, se on pakko tehdä. Lähdetään vetää paljon pyydettyä backikartsaa, mä en oo ikinä tehnyt sitä, lähdetään suoraan 10 kokeilee. Kyllä te tiedätte, se on pakko tehdä. Kuulottaa oikeesti ihan sikana. Kyllä se menee. Mä en ikinä mistään. Hei, seuraa ja tykkää. Nyt lähdetään tekee kartsa ilman käsiä 10, eli Mika kartsa. Pakko myöntää, että kyllä pelottaa, en oo vuoteen tehnyt, mutta se on pakko ai, että nyt löytyy aika hyvä silta tosta. Pitäis käydä painaa back kartsa. Se on pakko tehdä. Seuraa ja tykkää. Lähdetään vetää. Painaa vähän Suomen mestarin kanssa. Mitä tehdään tänään? Meikä tekee voltteja tänään vaan. Voltteja? No mä painaan jotain kartsoja. Se on pakko tehdä. Meikäläinen lähti tänään kokeilemaan Gainer 360 kartsaa. Mä en legit tiedä mikä tää hyppy oli, mutta jotain sinne päin ainakin. Ja tää spotti on muuten ihan sairaan leija. Lopuksi vielä aina varmaan voltti 360 kartsaa. Muista hei seuraa ja tykkää, saada lisää tällaista meininkiä. Eihän meistä elämän oo tollevaa, siksi rautaa vain löytyy multa taskusta. Nyt sukkahousu päästee patano. Oh money hei, sun kultasi vei. Miten sä liikut mut hurjaksi teit? Hyppäilin hummaan. Pärik. Ei! Se on taas se aika vuodesta. Tätä on kaikista eniten pyydetty koko kesää, eli 10 saksalainen. Kerran mä sen teen, joten siitä hyvästä tykkää ja seuraa. Ja nyt lähdetään vetää. Niin on kyllä tekee kans. Joo. Sit mennään. Ai. Nyt ollaan siellä, missä kaikki alkoi, eli Uhlussa. Tässä on isosti nostalgiaa, joten lähdetään sendaan. Let's go! Ai jessa, muista seuraa tykkää. Tästäkin voit muuten hypätä.